ilmaa. Hevonen on siellä urakuopassa rungon kanssa, mutta pieni asetus oikein. Se on loistava paikka teidän tsekata, ettei ette lähde liian aikaisin sinne oikealle ikään kuin kääntymään. Vaan teidän pitää pystyä asettaa oikealle ilman, että se runko lähtee minnekään. Tunnetsi, Johanna, se ei millään haluaisi antaa sulle periksi niskasta. Ja tää on sille mitä mainioin harjoitus. Johanna, sä asetat, yrität pitää sun kyljet yhtä pitkinä. Jos sä kipristyt oikealta kyljeltä ikään kuin auttaakses hevosta asettumaan, niin sun peppu tuleekin vasemmalle, eiks niin? Paino tuleekin sinne, kun sä menet lysyy sisäkyljestä, niin sinne ulkokyljelle. Ja silloin sä annat vähän väärän informaation hevoselle. Koita pitää kyljet yhtä pitkinä. Oikein. Hyvä. Koska sähän haluat niin, että hevosen runko pysyy pystyssä, eikö saa? Mä uskon, että se minkä takia se kans vähän kaatuu vasemmalle. Sillä on aika paljon tuossa vasemman etujalan liikeradassa ulkokierteisyyttä. Ja se aina näkyy niiden liikkeessä. Muista kia sisäkäsi. Mä voin kuvaajat suunnata pari kertaa sun oikein käteen, niin sä uskot sen, että se aina tuppaa vähän nousemaan se sun oikea käsi. Käytä hyvin rentoa kättäkin ja se oikea käsi. Ja kun sä otat pienen rannekäännön, niin sun käden ei tarvi nousta. Hyvä, Kiia, jees. Oikein. Se on ihan yhtä tehokas, mutta silloin sulle ei tule sitä pidättävää ohjasotetta. Koska jos te nostatte kättä ylös, niin silloin teille tulee samaan aikaan sisäohjan pidäte, kun te yritätte asettaa. Ja sisäohjan pidäte lukitsee sisätakajalan, jolloin teille lähtee laati siitä kulmasta oikein. Sä huomaat, Johanna, että sun kiltti putte ei yhtäkkiä olekaan niin tyytyväinen, kun sä voit pyytää enemmän. Ei.